Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Mika Aaltola taas on kunnostautunut oikein, matkaillut toisen ulkopoliittisen tutkijan mukana. Ja tietysti tätä tutkijaa sitten myöskin siinä pitää paljon haastatella, että ei paljastuisi, että tämä on Mika Aaltolan jonkinlainen mainosmatka. Onhan totta, että ulkopoliittinen instituutti, se on veronmaksajien lopulta kustantama. Sen pitäisi olla riippumaton elin, sen pitäisi vain tutkia asioita, mutta ei se tunnu tutkivan yhtään mitään. Mä en ole saanut Mika Aaltolan puheista ja näiden ulkopoliittisen instituutin edustajien puheista minkäänlaista tutkimusotetta. Eihän heillä tuntuu, ei kai se ole hyvää tutkimusotetta, kun kaikki menee pieleen, heidän ennustuksensa, näkemyksensä. Niin kuin joku sanoi, että ennustajaeukotkin pystyy paremmin. Eikö se Koivistokin puhunut tämmöisistä jotain, niin paremmin ennustamaan kuin nämä. Ei siinä siis, heidän toimissaan ei ole mitään akateemista, koska he eivät tutki erilaisia vaihtoehtoja. Tämä on pelkkää silkkaa propagandaa, yksipuolista juttua, mitä he tekevät. Ja muka he selvittävät Putinin ajatuksen juoksua ja koko venäläinen. Miten he pystyisivät sitä selvittämään? Ja kun he elävät semmoisessa akateemisessa pilvessä, he eivät ole, tai se ole edes akateeminen, vaan se on semmoinen pilvi, poliittinen pilvi, johon heidät on SDP:n toimesta pääsääntöisesti valmistettu. Ja kysymyshän on aivan siitä, että totta kai he voisivat keskustella, mutta silloin he keskustelisivat avaimesti vain erilaista vaihtoehdosta. Kyllähän se, että Suomi menisi tuonne, tai pääsisi ratifioitaisi Turkki esimerkiksi Suomen ja Ruotsin erikseen tai yhdessä tai miten tahansa, niin he voi pohtia niitä vaihtoehtoja. Mutta sellainen, että Mika Aaltola menee tarkoituksellisesti sovittuna, ilmeisesti Sanna Marininkin kanssa sopimana, koska niin kuin tämä Timo Haapalan tieto sieltä olisi ollut, että Mika Aaltola olisi soviteltu tämmöiseen ulkopoliittisen asiantuntijan rooliin. Ja siinä joka tapauksessa nyt näyttää, että se epäonnistui, niin totta kai hän piti tehdä vastaveto, että hän meni nyt sitten mukaan neuvottelemaan. Ei häntä kukaan valtuuntunut, eikä me tiedetä edes kenen kanssa hän on neuvotellut. Siis onko hän käynyt siellä vaan akateemista keskustelua paikallisen jonkun henkilön kanssa. Siis tämä on jotenkin ihan naurettavaa, että hän tulee mukaan ja hänen tämä toinen kaveri tulee nyt voimakkailla ulkopoliittisilla näkemyksillä, miten homma pitää hoitaa. Ja mukaan he on neuvotelleet, siis heillä on minkäänlaista virallista asemaa käydä, ei tämä varmasti tasavallan presidentti ole lähettänyt, no Sanna Marin ei ainakaan virallisesti ole lähettänyt, mutta kysymys on siitä, että jälleen presidentti ohitetaan, jopa ulkoministeriö. Eli siellähän neuvottelukunnassakin jo vähän hermostuttiin, että mikä ihmeen rooli tällä Mika Aaltolalla oikein on. Mutta suomeksi hän on pyrkimässä valtaan ilman minkäänlaista osoitusta mistään pätevyydestä. Jos ei komea leuka ja hyvä ulkonäkö ole sitten se pätevyys, mutta se näyttää olevan Sanna Marinillakin ainut pätevyys, mutta se vain varmaan on vain sopivuutta, ei pätevyyttä. Mutta siis ajatelkaa, että hän niin kuin menee ottamaan, mukaan hän käy tämmöisiä neuvotteluja kenen kanssa. Ei mikään viittaa, että hän on minkään virallisen tahon kanssa edes, ja siitä tehdään juttu. Ja tämä Vanhanen, hänen tämä assistenttinsa siinä ulkopuolisessa instituutissa antaa pitkiä lausuntoja, ikään kuin se olisi nyt pakko päättää, että Suomi menee erikseen, että Turkki ikään kuin haluaa, virallinen Turkki tai jotenkin haluaa, että Suomi hylkää tämän Ruotsin jutun. No se, että niin kuin Alporusikin sanoi, hän on ihmetellyt tätä Suomen ja Ruotsin kytköstä, joka on tietysti tilanne, joka on siinä mielessä outo, että Suomen intressi on Venäjä, joka on meidän välitön rajanaapuri, Ruotsilla ei ole. Ei Ruotsi ole minkään hyökkäyksen kohteena heti ensimmäisenä, jos syntyy konflikti, vaan Suomi, joten Suomella on omat intressinsä.
Nyt SDP rakensi tätä yhteyttä Suomen ja Ruotsin välille sen takia, kun siellä oli Anderssonin SDPn, vaikka se oli vähemmistö, oli, mutta SDP, kaksi demaria, niin kuin siellä Saksan demarien kanssa Sanna-Marie operoi. No se on ihan ymmärrettävää. Hän sai Ruotsin sitten lähtemään NATOon, koska kyllähän nämä niin sanotut oikeistopuolueet kannatti siihen NATOon liittymistä, mutta nyt saatiin se vasemmistokin mukaan. No niin, nyt sitten on tullut mutkia matkaan ja meidän tasavallan presidentti selvästi ja jonkun verran ulkoministeriökin selvästi haluaisi, että Suomi ja Ruotsi menisi yhtä matkaan. Siihen on omat perustelunsa, mitkä on jo esitetty moneen kertaan lehdissä ja meidän tasavallan presidentti, jonka siis pitäisi kuitenkin jollain lailla ulkopolitiikkaa johtaa yhdessä tuon valtioneuvoston kanssa. Mutta käytännössä eihän meidän perustuslakia ole muutettu, että meidän ulkopolitiikkaa johtaa ulkopoliittisen instituutin johtaja. Ja silloin ei häntä ole kukaan kansa mihinkään valinnut. Siis Mika Aaltola ei ole valittu yhtään mihinkään vaalissa, minkään toimesta. Hänet on vaan junailtu härskisti ohi toisen kandidaatin, joka oli jo kaksi kertaa valittu siihen tehtävään. Eikä edellinen tämä Tiilikainen edes suositellut Mika Aaltola. Varmaan juuri sen takia, että hän näki Mika Aaltolan heikkoudet ja poliittiset kytkökset. Joka tapauksessa oli mikä tahansa tässä taustalla, niin nyt sitten niin tavallaan näin julkisuudessa presidentti ohitetaan. Koko keskustelua ei ole Niinistö pystynyt käymään ulkopolitiikasta, koska Mika Aaltola on johtanut sitä keskustelua ja vähän kompannut sitten Sanna Marin. Tämähän on niin kuin ihan selvä, että Mika Aaltola yrittää saada aseman tai hänelle rakennetaan asemaa. Oli kuka tahansa Suomen pääministeri, hän joutuu ottamaan tämän suuren mahtavan Mika Aaltolan leuan lisäksi niin hänen kannanottonsa huomioon. Niin eikö tämä nyt ole jo ihan älytöntä? Tämmöinen ulkoparlamentaarinen toiminta, joka on Sanna Marinille hyvin tyypillistä, että toimitaan siellä selän takana, kuinka paljon sitä onkaan meidän hallinnossa. Mutta nyt Mika Aaltola tosiaan niin ikään kuin tekee tämän, että siis Niinistö on hölmö, jos ei hän ota nyt Turkkiin yhteyttä ja sano, että Suomi anoo erikseen, että meille käy se erillinen, että meidän sopimus ratifioitiin. Siis hän julkisesti esittää tällaista. Sehän on täysin tasavallan presidentin mitätöimistä. Ja tämä Sauli Niinistö on valtavalla äänten enemmistöllä valittu Suomen presidentiksi. Tekää vähän niin kuin muistatte kuin Kekkosesta Kari Piirisisen pilapiirroksen, että kun Kekkonen oli sitten siellä jo vanhana viimeisenä päivinään, niin sitten kysyttiin Kekkoselta, että toimittaja kysyi, että miten se, ettei nyt, oli silloin niitä kriisejä, että onko se mahdollista, että Suomi liitetään Neuvostoliittoon. Niin Kekkonen sanoi siinä Karin pilapiirroksesta, no ei kukaan, että mä oon jo aika vanha mies ja tämä Suomen hallitseminen on mulle jo aika iso tehtävä, että en mä nyt koko sitä Neuvostoliittoa halua ruveta hallitsemaan. Niin tässä alkaa olla ruokahalu kasvaa syödessä, että tässä alkaa olla nyt semmoista, että Mika Aaltolan vallanhalulla ei tunnu olevan minkäänlaista loppua Sanna Marin myöskään. Siinä on varsinainen pari. Joka tapauksessa niin kaikki tämä tämmöinen pehmojutut, mitä molemmista on tehty, ja kaikki sillä on vaan vallan merkitys. Ja eikä se nyt sattuma ole, että siellä hänen siskonsa näissä vihreissä piireissä hän nyt sitten kulkee kannustamansa siskoa. Siis hän on selvästi vihervasemmiston tukemana. Ja hän voi vaikka seikkailla siellä kokemassa, siis Mika Aaltola on tämmöinen ongenonkija, joka on koulutettu Yhdysvalloissa. Siis hän suoritti sen bachelor-tutkinnon eli kandidaatitutkinnon siinä paikassa, mikä Yhdysvaltain New Yorkissa on tämmöinen agitointiyliopisto, joka on sen tämä aivo
riihi tai tämä ajatushautomo, niin se saa hirvittävät rahat ja se koko ajan kehittää, miten tämä epädemokraattinen puolue saisi yhä enemmän valtaa koko maailmassa, tietysti Yhdysvalloissa, mutta kaikkialla. Ja tähän kuvioon tämä tuntuu tämä Mika Aaltolankin toiminta sijoittuvan. Mutta ajatelkaa nyt, että hän on niin kuin pakottaa julkisesti meidän presidentin, hallituksen, eduskunnan sellaiseen tilanteeseen, että he ovat niin kuin hölmöjä, että Turkki, siis hän julkisuuteen esittää, ja tämä Vanhanen tässä tukee tällaista, että Turkki niin kuin mukaan oikeasti on jo ratkaissut asian ja että Suomi on hölmö, kun se yhdessä Ruotsin kanssa anoo sitä ratifiointia. Ja meille ei kerrota, mikä heidän lähteensä on. Erdoganin kanssa eivät varmaan ole keskustelleet, mikä on se, onko se joku torikauppias vai kenen kanssa nyt tämmöisiä hienoja juttuja on kehitetty. Ja lisäksi tämä on siis siinä mielessä raakaa, kun tämä neuvottelu on nyt hyvin raastavassa vaiheessa. Ja meillä ei oikeasti ole tietoa, että pelaako Turkki sittenkin vaan peliä. Ja nyt jos vaikka Turkki keksi käyttää Mika Aaltolaa joku siellä hyväksi hänen tätä yksinkertaisuuttaan, ettei hän tunne tätä basaarikauppiaiden ja Turkin tapaa tehdä kauppaa, niin kyllä tämä aika omituinen systeemi on. Voihan hän käydä neuvottelun, tekee muistion tasavallan presidentille ja pitää suunsa kiinni tämmöisessä neuvottelutilanteessa ja antaa ulkopoliittisen johdon tulla ulos tuloillaan ja kertoa. Että kyllähän se on tasavallan presidentti Sauli Niinistön tehtävä mennä sinne Turkkiin tai Unkariin keskustelemaan. Ja siellä on varmasti näitä ulkopoliittisen tai ulkoministeriön virkamiehet, jotka on varmasti aktiivisesti on käyneet kanssa neuvotteluja. Mutta ikään kuin esiintyä tämmöisenä kansakunnan isänä, ikään kuin hän olisi jo Suomen tasavallan presidentti. Eihän siitä ole epäilystäkään. Semmoisena hän pyrkii, koska ulkopolitiikka on se presidentin homma. Ja hän esiintyy sillä lailla niin kuin tämmöisenä valtiomiehenä, joka sanelee, miten pitää tehdä. Ei ole kysymys mielipiteestä. Joku sanoo, että hän vaan esittää mielipiteitä. Eihän esitä niitä enää mielipidehommana, vaan ainoana oikeana ratkaisumalli. Ja hän perustelee sen, että hän on saanut Turkista vielä ikään kuin valtuudet, viralliset valtuutukset toimia jotenkin näin. Ja hän sanoo kaiken tämän medialle. Oletteko te huomannut, että hän koko ajan, hän on pakko miele olla ja puhua tälle medialle sen sijaan, että jos kaikessa hiljaisuudessa raportoisi ulkoministeriölle tai tasavallan presidentille ja ylipäänsä siis se, että mitä kannanottoja hän ottaa, niin eihän ne ole mitenkään syvällisiä. Hän esittää ihmeellistä proosaa, jos ei ole päätä, ei häntää. Siis mun täytyy sanoa rehellisesti, mä olen pyrkinyt kaikella kunnioituksella ja rehellisyydellä kuuntelemaan Mika Aaltolan puheita. Mutta, ja mä oon välillä, että mä oon niinku sulkenut silmäni, että vaan kuunnellut, mitä hän sanoo. Ja kyllä mun täytyy sanoa, että minun mielestä hän ei sano mitään järkevää. Se on ihan semmoista hööpöytästä. Mutta se menee juuri se, että ihmiset ei niin kuin haluakaan ehkä mitään syvällistä. Ja, tai sitä markkinoidaan. Ja sitten hän pyrkii tavallaan johtamaan ulkopuolella. Miten paljon vahinkoa hän on näillä omilla kannanotoillaan, joita sitten ihmiset on omaksuneet. Hän on niin kuin esiintynyt, kun se presidentin tehtävänä on olla mielipidejohtaja, tämmöinen unilukkari. Niin hän on ottanut sen niin kuin tehtäväksi ja media on peesannut. Eli kyllä tässä on selkeä suunnitelma saada häntä presidentiksi tavalla tai toisella. Joka tapauksessa henkilöksi, joka voi vaikuttaa ja johtaa Suomen ulkopoliittista linjaa. Jos hän on edes presidentinvaaleissa mukana, niin hän johtaa sitä sitten sieltä ulkoparlamentaarisesti. Kyllä tämä on ollut suuri, surkea suoritus, että tämmöinen ulkopoliittinen instituutti silloin 2017 SDP onnistui
saamaan sen läpi. Se siihen lähti tietysti nämä silloiset hallituspuolueetkin hyväksymään sen. Tietysti se on aika ovela veto, mutta siis se ongelma ei nyt ole välttämättä se ulkopoliittinen instituuttikaan, vaan se, että siellä häikäilemättömästi, joka lehdissäkin oli, niin junailtiin. Kaksi kertaa valittiin toinen henkilö, sama henkilö, tuohon tehtävään. Ja kun sitten, kun ne oli ne valitsijat muut poissa, niin sitten kolmannella valittiinkin väkisin. Ja tämä, joka junaili sen, sanoo tehneensä sen härskisti. Koska hän halusi Mika Aaltolan. Miksi hän halusi? Kyllä siellä joku systeemi on. Eikä taida ne Amerikan demokraattinen puolue tai epädemokraattinen puoluekaan olla tässä hommassa kaukana. Enkä tiedä, mikä se CIA olikaan. Ei semmoista varmaan ole olemassakaan, että ei meillä ole varmaan Yhdysvalloilla Suomessa minkäänlaista tiedustelua, eikä Yhdysvaltain demokraattinen puolue varmasti vaikuta Suomen asioihin millään lailla. Ja ei, sehän oli ihan kauheata, kun Venäjä, muistatte, vaikutti ja määritteli, ketä saa mennä hallitukseen, ja silloin oli kokoomus, ei saanut olla. Ja nyt meillä saa kaikki puolueet, vaikka perussuomalaiset, olla hallituksessa, ettei SDP:llekään ole siinä mitään ongelmaa. Ja ei Suomessa ylipäänsä ole mitään ongelmaa, ja Amerikassa nyt vielä vähemmän. Ja kaikki on hymykampanja, valoa vaan, ja sillä lailla. Ei sinimustaa hallitusta, ei mustia, ei pimeyttä. Vaan valoa. Eikö ihanaa? Jos haluatte minun kanssa miettiä näitä valoisia asioita ja kivoja ja mukavia juttuja, välillä vähän ikäviäkin asioita, mutta kuitenkin. Älkää epäilkö, tilatkaa kanava, ei maksa mitään. Jos ystävät tykkäsitte, niin peukuttakaa. Minä peukutan teille. Tykkääminen, peukuttaminen. Sen tärkein asia on, että tämäkin video leviäisi. Ja ainakin joiltakin avautuisi silmät miettimään näitä asioita ja korvat kuulemaan. Teidän ei tarvitse olla minun kanssa yhtään mistään samaa mieltä. Saatte olla kaikesta samaa mieltä ihan mistä, vaan väliltä. Tärkeintä on, että te itse ajattelisitte, onko maailma niin mustavalkoinen kuin teille tarjotaan. Olemmekö me ihan tämmöisessä samanlaisessa suomettumisen huumassa, suunta vaan 180 astetta, on muuttunut. Ja onko meillä todellista demokratiaa? Voidammeko me todella omaan mediaamme enää luottaa juuri ollenkaan? Tai olisiko niin, että ainakin täytyisi olla varovainen? Mieti sinä. Mieti omilla aivoillasi. Mieti omalla elämän kokemuksellasi. Mieti, onko maailma mustavalkoinen. Voiko toiset olla täydellisiä ja toiset täydellisesti pahoja? Vai olisiko kaikissa sekä hyviä että huonoja piirteitä? Pitäisikö median nimenomaan varoittaa meitä ihmisten huonoista piirteistä, jotta esimerkiksi poliitikot korjaisivat niitä? Vai onko se niin kuin Sanna Marin sanoi, että hän jatkaa sillä lailla ja se pitää hyväksyä, mitä ikinä hän tekee? Se on kuuttijohtaja, diktaattorin ajattelumalli. Ja näyttää tuo Mika Aaltola siellä kovasti komppaavan samaan suuntaan. Ei hän ole pahasti myöntänyt olevansa väärässä tai yrittänyt omia huonoja puoliansa oikaista. Semmoisessa maailmassa me olemme, valtataistelu on kovaa ja ihmiset, jotka on ympäröity, vähän niin kuin Putin, näillä, jotka suosittelee taapu, niin se johtaa siihen, että nämä eliitin edustajat, ne vieraantuvat todellisuudesta ja pian se kapenee sen maailmankuva, niin kuin se on Putinillakin kavennut ihan samalla lailla Suomessa, Amerikassa, kaikkialla. Ei ihmiset lopulta ole niin kovin, ei toinen ole kummempi toista, sanotaan runossakin. Ja jokainen ihminen on laulun arvoinen. Toivottavasti se laulu olisi sellainen laulu, joka olisi rehellinen. Jokainen ihminen saisi olla rehellinen. Ja että me käyttäisimme omia aivoja. Se on jo ihan mielenterveydenkin ja yleensä kaiken terveyden kannalta ihan
tärkeä asia. Kiitos teille. Jatketaan. Hei hei.